Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, yhteistyössä Baronan kanssa suuri suomalainen derby 2019, eturiviin Peanuts, Tattoo Avenger, Bossis Lady, Nosebest, Louis Ale, Graceful Swamp, Jolly Roy, Kaleva Lui ja takariviin Joyride Luxi, Kaksot, BVT Divine, Kapta, runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Derby-finaali on liikkeellä. Kärkeen lataa numero 3 Bossis Lady. Rinnalla on 4 Nosebest ja ulkoakin tullaan. Ja sieltä tulee numero 6 Graceful Swamp johtava rinnalle. Ensimmäinen kaari 3 Bossis Lady johtaa. Sen rinnalla on 6 Graceful Swamp. Sitten 4 Nosebest. Toisella seuraavana tulee 5 Louis Ale. Ja reipasta jatketaan, kun tullaan etusuoralle. Kärkipaikan valtaa numero 6 Graceful Swamp. Ari Moilanen 3 Bossis Lady on johtavan takana. Ja 500 metriä aina pian täyttymässä avauspuolikkaan väliaika lukemissa 0-8-0. Hännillä haparoi 7 Jolly Roy, ei löydä ravirytmiä. Toista rataa ilman vetoapua 5 Louis Ale, toista rataa toisena 2 Tattoo Avenger, kolmannessa ulkonaan 8 Kaleva Lui, neljännessä ulkonaan 11 BVT Divine, takanaan 10 Cackshot. Ja vauhti on nyt tasaantunut, sisällä kolmantena jatkavan numero 4 Nosebest, takana on 1 Peanuts, jota seuraa 9 Joyride Luxi, tämän takana on tallikaveri 12 Captain ja porukan päättää 7 Jolly Roy. Takasuoraan mennään ja numero 6 Graceful Swamp on johtopaikalla. Suuri suomalainen derby 2019. Ensimmäinen kierros täyttyy ja tonnin väliaika on 13.5. Ja sitten liikehdintää parjonossa 2 Tattoo Avenger on kiertänyt toiselle. Siellä on johtavan takana numero 3 Bossis Lady ja toisessa ulkona jatkaa numero 5 Louis Ale. Sisällä kolmantena tulee 4 Nosebest, neljäntenä 1 Peanuts. Kolmesta lukua löytyy 8 Kaleva Luista seuraa toisella radalla. Seuraavana 11 BVT Divine ja toista rataa tämän perässä 10 Cackshot, jota seuraa 7 Jolly Roy. Näin tullaan etusuoralle. On rusaa 1200 metriä matkaa maaliin. Nyt enää vajaat ja numero 6 Graceful Swamp. Ari Moilanen kärki paikalla. Tuntumassa toisella 2 Tattoo Avenger rattaillaan Hannu Torvinen. Johtavaa seuraa numero 3 Bossis Lady Tapio Perttunen ja toisessa ulkona 5 Louis Ale Tuomas Korvenoja. Kolmas parisina matkaavat 4 Nosebest Kari Rosimo ja 8 Kalella Louis Mika Force. Etukaarteista on vajaat 900 metriä matkaa maaliin ja 6 Graceful Swamp johtaa lähtöä. Sen perässä on numero 3 Bossis Lady, toista rataa johtavan tuntumassa 2 Tattoo Avenger. Sitten toisessa ulkona 7 Jolly Roy, väärä askellaji. Hylätty 7 Jolly Roy. Ja sitten kirissä kolmannella on numero 8 Kala Lui, kun toinen tonni täyttyy takasuoralla. Mennään 13-0, 13-2 tarkalleen ja viimeinen 500 metriä valmis käynnistymään derbyfinaalissa. Kärkipaikalla on numero 6 Graceful Swamp, tuntumassaan toisella 2 Tattoo Avenger. Kolmat rataa kiri 8 Kala Lui, mutta laukkaa. Ja ulkoralla parantaa asemia myös 11 PVT, eli vain 10 Cackshot. Johtavan takana on kiinni 3 Bossis Lady, samoin sisällä numero 4 Nosebest. Ja nyt on 2,5 metriä matkaa maaliin. Reipasta tullaan 6. Graceful Swamp johtaa. Nosebest etenee sisärataa. Laukkoja tulee. Soireat Luxi Cackshot. 6. Graceful Swamp on kärkipaikalla, mutta voittokamppailu tulee numero 4. Nosebest. Moilanen, Rosimo, Graceful Swamp, Nosebest, Graceful Swamp! Viimeiset 500 metriä, 12-0. Seuraavan lähdön